kun tuli nämä punaiset kautta valkoiset ristiriidat, niin mun vietiin, tai ostettiin Hämeenkyrön Laitilasta meitille talo. Ja me mentiin kaikki sitten sinne. No siitä se on mulle hämärän peitossa, mitä sitten tapahtui, koska tilanne oli niin, että me oltiin siellä ja isovanhemmat jäi tähän paikkaan, missä nyt olemme. No sitten kuitenkin kävi niin, että jotain oli muuttunut, koska setäni lähti moottoripyörällä hakemaan mun Laitilasta ja ryösti äitiltä. Pisti auton sivuvaunupyörään ja tuotiin tähän. Että minä olin isovanhempieni kasvatti ja he kasvattivat minut. Ja isäni täällä kävi, ero niille tuli ja äitistä ei puhuttu koskaan mitään. Minä olin 15-vuotias sitten, kun äitistä puhuttiin ensimmäisen kerran. Ja samaten kuulu tämä asia, että mulla on sisarki, mutta mä siitäkään tiennyt. Mä oon ollut semmoinen, mitä on pyöritetty sitten. Jotenkin en mä tiedä sitä, että mikä pallo mä sitten oon ollut siinä tilanteessa. Mutta jos kerran äitin puoli on valkoiset ja minä oon ollut jo kasvattina täällä, niin mua ei ole annettu sitten enää äitille. Siinä oli tämmöinen. Mä oletan, että siinä niin kuin suvut riiteli. Että se oli sukujen riitely sitten täisä. Koska katos, ei 3-vuotias osaa niitä, en mistään muista, että se on ainoa, en mä näitäkään oikein tiennyt ennen kuin sitten kun vaari kuoli ja mummuni kertoi ne. Ei meillä näkynyt mitään punainen-valkoinen systeemiä, jos olikin, ei minun aikana koskaan puhuttu mitään. Ja kyllä kuiskuteltiin ja puhuttiin paljon, mutta kun minä astuin keittiöön, niin muut oli asiat. Että tarkasti mun varjeltiin kyllä niistä. Tämmöinen oli tarina.